Tää biisi on teille kaikille, jotka painitte kenties pienen varustuksen kanssa, mutta mä haluan sanoa teille yhden asian, nimittäin koolla ei oo väliä. Oha sillä! Teini-iässä sen huomasin, pullotuksen etumuksessa kalsaariin. Mä luulin, että se on normaali, kunnes kavereiden kanssa suihkussa vertailiin. Ensin mua tönittiin ja ilkuttiin, epänormaaliksi haukuttiin, joo. Mut sit kun mimmit kuuli asiasta, ei ollut enää pula rasiasta, koska mulla on Aisa, Aisa, aivan valtava Aisa, Aisa, koska mulla on Aisa, Aisa, aivan valtava Aisa, Aisa lahkeessa.